Vuosi 2025 on ollut tekoälyn läpimurtovuosi, eikä pelkästään tutkimuslaboratorioissa, vaan myös kaduilla, hotelleissa ja jopa urheilukentillä. Tässä videossa näytämme, miten tekoäly muuttaa maailmaa nyt, ei huomenna, vaan juuri nyt. 1. Tekoälypoliisi Thaimaassa. Aloitetaan Thaimaasta, missä Songkran vesijuhla sai uuden twistin. Keskellä vesipyssyjä ja juhlahumua esiteltiin AI Police Cyborg 1.0, eli käytännössä robottipoliisi. Se seisoo paikallaan, mutta tarkkailee ympäristöään 360 asteen kameroilla, reaaliaikaisella kasvojen tunnistuksella ja tekoälyllä, joka yhdistyy alueen valvontakameroihin ja droneihin. Tämä ei ole pelkkä kokeilu. Se osaa tunnistaa epäilyttävää käyttäytymistä, jopa aseita, mutta osaa silti erottaa vesipyssyt oikeista uhista. Tämä robotti valvoo turvallisuutta festivaalien aikana ja toimii pilottina Thaimaan tulevaisuuden kaupunkivalvontaan. 2. Tunteita peilaavat robotit. Sitten Kaliforniaan. Disney Research julkaisi humanoidin, joka osaa peilata tunteitasi, ujoutta, iloa, uteliaisuutta. Robotin toiminta perustuu 2 tekoälymalliin. Toinen hoitaa jatkuvat liikkeet, kuten vilkutuksen, toinen vastaa nopeista reaktioista, kuten hymystä tai tervehdyksestä. Näitä robotteja ei vain ohjelmoida, ne oppivat sosiaalista vuorovaikutusta ihmisten kanssa. Ja niiden koulutusta tuetaan realistisilla simulaatioilla, joita kehitetään yhteistyössä Googlen DeepMindin ja Nvidian kanssa. Nämä ovat tulevaisuuden robottihahmoja, ei vain avustajia, vaan tarinankertojia, jotka pystyvät vaikuttamaan tunteisiimme. 3. Robottipuolimaraton Pekingissä. Huhtikuussa 2021 robottia kohtasi 10 000 ihmistä puolimaratonilla Pekingissä. Reilun 21 kilometrin matkalla ihmiset juoksivat, robotit kompuroivat. Nopein robotti pääsi maaliin reilussa 2 tunnissa, 1,5 tuntia hitaammin kuin ihmisten voittaja. Mutta kyse ei ollut kilpailusta, vaan teknologian esittelystä. Monet robotit kaatuivat, mutta se ei ollut pointti. Näytettiin, että robottien liikkuvuus kehittyy ja että ne voivat tulevaisuudessa olla osa teollisuutta ja arkea. 4. Las Vegasin AI-hotelli Las Vegas valmistautuu avaamaan Autonomous-hotellin, jossa kaikki varaus, huonepalvelu, huoneen mukautus hoidetaan tekoälyn avulla. Tekoäly oppii, miten haluat aamukahvisi tai millaisesta tunnelmasta pidät. Ei vastaanottoa, ei avaimia, vain digiavustaja, joka avaa oven ja tuo pyyhkeet. Halutessaan voi silti valita ihmiskontaktin. Tämä hotelli ei ainoastaan hyödynnä AI:tä, vaan myös opettaa sen peruskäsitteet reagointikykyisestä AI:sta aina teoreettiseen tietoiseen tekoälyyn. 5. Robottikäsivarret logistiikassa. Lopuksi Britanniassa verkkoruokakauppa Ocado käyttää robottikäsivarsia, jotka eivät pelkästään nouki tavaroita, ne oppivat. Ne tarkkailevat ihmisiä, käyttävät koneoppimista ja jopa matkia ihmisten otteita, kun käsitellään hauraita tuotteita, kuten kananmunia tai mansikoita. Yhdessä ne pakkaavat yli 30 miljoonaa tuotetta vuodessa ja oppivat toisiltaan. Ocado käyttää myös generatiivista tekoälyä, joka auttaa käsivarsia oppimaan uusien tuotteiden käsittelyn entistä nopeammin. Robotit poliiseina, tunteita tunnistavat robotit, juoksevia koneita ja itseohjautuvia hotelleja. 2025 näyttää, että tekoäly ei ole tulossa, se on jo täällä. Mikä näistä teknologioista teki sinuun suurimman vaikutuksen? Kommentoi alle, paina tykkäystä ja muista tilata kanava Tekoälyvirta, paikka, jossa tekoäly muuttuu tarinoiksi.